32. Kolmekymmentä kaksi. U restoranu 4. Ravintolassa 4. Jedan put pomfrit s ketchupom. Yhden kerran ranskalaiset ketsupilla. I dva put s majoneesom. Ja kaksi annosta majoneesilla. I tri put prženu kobasicu sa senfom. Ja kolme annosta bratwurstia sinapilla. Kakvo povrće imate? Mitä vihanneksia teillä on? Imate li graha? Onko teillä papuja? Imate li cvjetače? Onko teillä kukkakaalia? Ja rado jedem kukuruz. Pidän maissista. Ja rado jedem krastavce. Pidän kurkusta. Ja rado jedem rajčice. Pidän tomaatista. Jedete li i vi rado poriluk? Syöttekö mielellänne purjoa? Jedete li vi rado i kiseli kupus? Syöttekö mielellänne hapankaalia? Jedete li vi rado i leću? Syöttekö mielellänne linssejä? Jedeš li i ti rado mrkvu? Syötkö myös mielelläsi porkkanoita? Jedeš li i ti rado brokulu? Syötkö myös mielelläsi parsakaalia? Jedeš li i ti rado papriku? Syötkö myös mielelläsi paprikaa? Ja ne volim luk. En pidä sipulista. Ja ne volim masline. En pidä oliiveista. Ja ne volim gljive. En pidä sienistä.